Tämä on se Latio Robin Hoodi. Tervetuloa Vasensuora-ohjelman pariin. Mun nimeni on Eeva-Liisa Raikkallio. Tänään keskustelemassa olemme minä, Turun kaupungin rakennus- ja lupalautakunnan jäsen ja Turun kaupungin valtuutettu ja Turun tarkastuslautakunnan varapuheenjohtaja Riikka Oksanen sekä Turun kaupunkiympäristölautakunnan varajäsen ja vammaisneuvoston jäsen Joel Kivirauma. Aiheena meillä on Toriparkki-hankkeen pitkä ja hankala historia. Käydään läpi myös nykyhetkeä ja tulevaisuutta. Turun Toriparkin rakennustyöt ollaan aloittamassa, vaikka Turun kaupungilla ei ole vieläkään tarkkaa käsitystä rakennustöiden rahoituksesta. Me käsitellään myös muita ajankohtaisia hankkeita ja rakennussuunnitelmia. Voitaisikin varmaan siirtyä suoraan näihin kysymyksiin. Eli mikä on tilanne tällä hetkellä Toriparkki-kysymyksessä ja miten päätöksenteko on edennyt rakennus- ja lupalautakunnassa? Voisinkin varmaan vastata tähän itse. Eli Turun kaupunkiympäristölautakunnassa hyväksyttiin tuossa viime kuun lopussa Turun ydinkeskustan väliaikaisten liikennejärjestelyjen lähtökohdat. Toisin sanoen valmistautuminen Toriparkin rakentamiseen on täydessä käynnissä. Jos käydään läpi sitä, että miten rakennuslupa myönnettiin Toriparkille, niin pitää mennä viime vuoden marraskuulle. Että meidän lautakunnalle esiteltiin hanketta alun alkaen 16.11. kokouksessa, mutta et siitä esittelystä ei ainakaan jäänyt oloa, että et kaikki tieto olisi ollut kasassa niin vähän aikaa ennen päätöksentekoa. Avoimia kysymyksiä jäi rahoituksen osalta, mutta myöskin paloturvallisuuden kohdalta ja joukkoliikenteen ja torikaupan järjestämisestä rakennustöiden aikana. Sitten meni pari viikkoa ja sitten se rakennuslupa tuli lautakunnan käsittelyyn. Olen kirjoittanut lautakuntaraporttista tarkemmin siitä kokouksesta, mutta että jos olisin odottanut, että oltaisiin saatu kaikki siihen mennessä puuttuneet materiaalit päätöksentekoa varten, olin väärässä. Meillähän tuotiin etukäteen 23 pohjaesityksessä mainitusta liitteestä vain muutamia, eikä ollenkaan esimerkiksi torisuunnitelmaa, taikka geoteknistä selvitystä naapurikiinteistöstä, eikä paloturvallisuudesta. Mä olin silloin just pari viikkoa aikaisemmin pyytänyt sen esittelyn yhteydessä meille ne samat materiaalit, jotka käytiin silloin tosi nopeasti PowerPointilla läpi, mutta me ei saatu niitä. Eli voidaan todeta, että meillä lautakunnassa oli silloin päätöstä tehdessä 30.11. tiedossa ne hakemuksen, rakennuslupahakemuksen puutteet. Sitten tietysti kun mennään valtuustotasolle, niin Turun kaupunginvaltuusto oli toukokuun lopussa 2016 päättänyt, että Toriparkin rakennustyöt voidaan aloittaa vasta, kun kaupunginhallitus on hyväksynyt hankkeen rahoitus- ja vakuusselvityksen. Et musta onkin outoa, että se lupa haluttiin hakijan puolelta saada, kun rahoituskuviot eivät ollut selkeitä, eikä ne ole tälläkään hetkellä selkeitä. Toriparkin omistuspohja ja täten rahoitukseen liittyvät kysymykset on valtuuston päätöksen jälkeen muuttuneet ihan täysin. Rakennuslautakunta, joka silloin oli tosiaan rakennuslautakunta, nyt on muuttunut rakennus- ja lupalautakunnaksi, niin lautakunta päätti marraskuun lopussa myöntää lopulta sen rakennusluvan Toriparkille äänin 8-5. Et kyllä mun mielestä hylkäyspäätöksen edellytykset olisi asemakaavan vastaisella lupahakemuksella ja puutteellisilla selvityksillä tiedoilla täyttyneet. Kannatin vihreiden hylkäysesitystä ja jätin pöytäkirjaan eriävän mielipiteen. Niitähän jätettiin 5 ja mä olin itse valmistellut palautusesityksen siltä varalta, ettei se hylkäys menisi läpi, mutta sitä palautusesitystä ei otettu edes käsittelyyn. Tänä vuonna Toriparkin käsittely on lautakunnassa jatkunut 8. helmikuuta, kun esillä oli tästä Toriparkin rakennusluvasta, kun tehtiin valituksia, niin niistä annettava lautakunnan lausunto. Ja kun me saatiin päätösehdotus ja sen mukaan valitukset piti hylätä, vaikka nimenomaan ne valitukset perustu siihen, ettei tämän niin kuin Turun kaupunginvaltuuston tekemän maanvuokrasopimuksen ehdot rakennusluvassa täyttyneet.
Esitin kokouksessa, että lautakunta olisi edellyttänyt, että valtuusto olisi tässä yhteydessä se lausunnon antaja, koska kyse oli kaupungin valtuuston solmiman sopimuksen ehdoista, että oltaisiin myöskin haettu hallinto-oikeudelta lisäaikaa, mutta että se esitys raukesi kannattamattomana. Että tässä nyt sitten lyhykäisyydessään, sitten vähän sitä lautakunnan proseduuria, mutta että kyllä se todellakin kiinnostaa ihmisiä, että miten päätöksenteko on toriparkkihankkeessa edennyt kaupungin valtuustossa, että onko sulla Riikka valtuutettuna nyt uusinta uutta tietoa, että missä mennään? Ei ole varmaankaan valtuustotasolla sitä käsitelty tätä asiaa nyt pitkään aikaan, eli siinä mielessä ei ole mitään uusinta uutta, että se valtuuston näkökulma tietysti on olemassa. Eli kiinnostaa kovin se, että päätökset on jossakin paketissa tällä hetkellä, mutta valtuuston linjausta siitä, että olisi tiedossa nämä luotettavat rahoituskuviot ja muut, niin sitä ei ole tällä hetkellä noudatettu tätä linjausta. Eli valtuutettuna en voi kyllä allekirjoittaa sitä, että luottaisin siihen, että Turun kaupunki ei tule maksamaan mitään ja niin edespäin. Tai että kaupunkilaiset olisi jotenkin kärryillä tästä asiasta, kun ei ole valtuutetutkaan. Eli hyvin valtuutettuna hyvin sekava. Ja sitten siihen vaan tämmöinen, että viime hetken kuvio vielä, että tämän vuoden budjettiin pitäisi nyt sitten saada 750 000 yhteensä joukkoliikennejärjestelyihin, eli näihin bussireittien bussipysäkkien ja bussilinjausten ja näiden muuttamiseen. Ja tämä on niin kuin jotenkin käsittämätöntä myöskin, että aikoinaanhan Jarkko Virtanen sanoi, että nämä ei tule tämä toriparkin rakentamisen käynnistäminen vaikuttamaan mitenkään näihin busseihin. Ja siksipä tällä linjalla on menty. Eli sitten ei ole myöskään varattu tähän rahaa. Eli siis tämmöinen tuodaan niin kuin nyt tämän vuoden budjettiin vähän niin kuin väkisin. Pakkohan se on varmaan niin nämä asiat järjestää, koska bussien pitää kulkea ja pysäkkien pitää siirtyä ja kaiken asialla sen pitää tapahtua. Mutta jotenkin aivan käsittämätön on tämä järjestys, että tätä asiaa ei ole huomioitu ja sitten, että kohta kaivausten pitäisi alkaa, eikä kaupunginhallitus ole vieläkään saanut niitä selvityksiä. Että tämmöinen nyt on ihan viime hetken valtuutettu näkemys minulla. Joo, sillä meidän täytyy sitten tosiaan ikävä kyllä mennä, että tämän parempaa tietoa meillä ei varmaan kellään ole. Turussahan puhuttaa parhaimmillaan joukkoliikennekysymykset, niin miten toriparkkihankke näyttäytyy tätä taustaa vasten? Tähän on varmasti monta näkökulmaa, mutta että oma ajatukseni on se, että tällä hetkellä me ollaan tilanteessa, jossa yhdyskuntasuunnitteluun pitäisi kaikin keinoin hillitä ilmastonmuutosta, niin tässä kohtaa yksityisautoilun kannustaminen valtavia pysäköintilaitoksia rakentamalla on vastuutonta politiikkaa. Että Toriparkin puolustajathan on kytkenyt sen rakentamisen keskustan elävöittämiseen ja keskustan kehittämiseen. Että tätä on kuulunut kautta linjan, mutta että kyllähän se kuitenkin näin on, että Turun keskustaa elävöitetään parhaiten joukkoliikenteen ja myös tietenkin kävelyn ja pyöräilyn keinoin. Ja tästä me päästäänkin nyt sitten
joukkoliikenne ratkaisuihin sillä tavalla, että kun käydään paraikaa keskustelua siitä, että hankitaanko raitiotie vai superbussit, niin kun todellakin ne ekologisesti kestävät ratkaisut on tulevaisuutta myöskin joukkoliikenteessä, niin raitiotie on tietenkin se ekologisin vaihtoehto. Itse asiassa Turun Vasemmistoliiton puolueosasto Viherpunainen Vasemmisto ry julkaisi tästä aiheesta viime viikolla kannanoton, joka julkaistiin Aamuset kaupunkilehdessä. Olisiko ollut tiistai-iltasella? Mutta että olisiko teillä nyt ollut, Riikka ja sulla, Joel, kaupunkiympäristölautakunnan varajäsenenä ja paljon pyöräilevänä, niin näkökulmia sitten tähän. Miten Toriparkkihanke näyttäytyy sitä taustaa vasten, että pitäisi niin kuin kehittää toimivia joukkoliikenneratkaisuja tulevaisuutta varten? No joo, kyllä se tietysti liittyy tähän ihan olennaisesti. Ja itse mä näen niin, että tämä Toriparkki, niin sehän on parkkipaikan rakentaminen keskelle kaupunkia, kaupungin parhaalle paikalle. Ja sillä tavalla sehän edustaa ihan puhtaasti tämmöistä 50-60-luvun kaupunkisuunnittelua, jos kaikki meni auton ehdoilla. Et siitähän tässä on kysymys. Ja sehän tulee toteutuessaan lisäämään autoliikennettä keskustassa ja ruuhkia samalla tavalla. Se on ihan niin kuin selvä asia. Ja tämä on sinänsä kiinnostavaa. Mun on pakko nyt ottaa Turun Sanomista tämmöinen juttu, jonka mä satuin lukemaan viikko sitten. Tämä on tämä hauska palsta Suomi vuonna 1968. Täällä on tämmöinen kuin professori Olli Kivinen, joka esitteli Turkua vuonna 2000 yleiskaavaa, ja täällä on kaiken näköisiä asukkaita, 256,000 ja niin edelleen. Mutta täällä on hyvin mielenkiintoista, vaikka tämä on kokonaan niin kuin autoideologian vallassa tehty. Täällä menee moottoritie sinne tänne tonne ja siltaa sinne tänne tonne. Mutta tässä on yksi kiinnostava kohta. Omalla autolla ei enää ajeta keskustan työpaikkoihin, sanotaan vuonna 1968. Eli vaikka tämä oli täysin niin kuin autoideologian vallassa, niin silti jo nähtiin, että ruuhkautuminen, se on ihan mahdoton yhtälö, että jokainen tulee omalla autolla keskustaan. No toinen juttu, mikä minulla tässä Toriparkissa on tullut mieleen, niin kun tätä nyt on noin 20 vuotta väännetty. Niin kysehän on tietenkin siitä, että talouseliitti on joskus saanut päähänsä tämmöinen hanke. Tämä parkkipaikka rakennetaan torille ja sehän rakennetaan. Ja en mä millään voi nähdä, että tämmöistä asiaa olisi niin kuin tahkottu tässä muuten 20 vuotta. Ja tämmöinen tavallaan tämä, mä näen niin tämän yhteyden tähän muuhun Turun joukkoliikenteen ja muun kehittämiseen, että tämähän on tavallaan ehkäissyt kaikkea tämä 20 vuoden vääntö tästä yhdestä parkkipaikasta Turun parhaalle paikalle. Jos sinä aikaan esimerkiksi olisi tehty niin, että olisi ruvettu oikeasti rakentaa sitä rautatietä, olisi rakennettu kunnon pyöräteitä, joita olisi myöskin pidetty talvella ajettavassa kunnossa, mitä ei juurikaan tehdä, ei meillä tämmöistä keskustelua olisi. Ei mä tarvitsisi keskustella tämmöisestä parkkipaikasta keskellä Turkua. Näin. Niin. Joo, ja sitten tosiaankin toi... Tällä hetkellähän nyt kun käydään tätä raitiotie-bussilinjausta ja kaupungin pitäisi ottaa siihen kantaa, niin sitten yritetään epätoivoisesti puolustella niitä yksityisautoja sillä, että nyt kehittyy tämmöiset sähköautot ja robottiautot ja kaikki muut, että tässä mitään semmoisia raitioteitä tarvitaan, että tällaisia argumentteja tuolla valtuusto kahvikuppi mellastuksessa kuulee, että se on mun mielestä käsittämätöntä, kun eihän ne tällaiset ratkaise mitään joukkoliikennettä, kun meidän pitäisi nimenomaan näiden ilmastosyiden
takia niin me ollaan sitouduttu, Turku on sitoutunut tällaiseen suureen harppaukseen, eli tämmöiseen ilmastopoliittiseen harppaukseen, että me vähennetään niitä päästöjä. Ja nämä sähköautot nyt voi auttaa jotain, mutta että kyllä se suurin ratkaisu kuitenkin on se, että ihmiset siirtyisivät käyttämään joukkoliikennettä ja sitä ne ei tule tekemään, ellei tule just jotain radikaalia, hyvää, keskittynyttä, modernia, niin kuin raitiotie on. Että sehän todetaan, niin kuin on todettu, että maailmallakin, että autoilijat siirtyy käyttämään raitiovaunuja, raitiotietä ja joukkoliikennettä, jos sellainen on, mutta ne ei siirry busseihin, vaikka ne olisi minkälaisia busseja ja niin edespäin. Tästä bussiasiasta voidaan tietysti keskustella vielä tässä ohjelman päätteeksikin, jos meillä on aikaa, että kun Turussa käytetään tätä käsittämätöntä termiä superbussi, jota ei edes ole olemassakaan, mutta että se ratkaisisi tämän kysymyksen, mutta tosiaan se toriparkki ja joukkoliikenne, niin ne ei niin kuin matsa ollenkaan keskenään, että tätä nyt vaan viedään läpi joidenkin bisnesmiesten tarpeiden mukaan. Että siinähän se koko ajan on ollut mun käsittääkseni se clue, että tässä on joko ne isot rakennushankkeet siinä torin reunalla tai muut, jotka tätä tarvitsevat, eikä turkulaiset. Tämä on äärimmäisen hyvä kiteytys, että pitää todella, tosi hyviä pointteja toitte esiin, että pitää todella ihmetellä, että minkä takia se Turun keskustan niin sanottu elävöittäminen kehittäminen on ihan kategorisesti sidottu siihen toriparkin rakentamiseen, että ensin pitää rakentaa toriparkki ja sen jälkeen pystytään satsaamaan keskustaan alueena. Että mä en oikein koskaan pystynyt ymmärtämään semmoista näkökulmaa, mutta että kyllä. Saanpa tähän heittää väliin tähän, mitä Riikka otti esille, nämä sähköautot ja robottiautotkin taisit sanoa. Eihän ne ratkaisee kyllä ilmaston ongelmaa omalta osaltaan hiukan, mutta eihän sitä ruuhkaa poista mihinkään. Mitä enemmän ihmiset alkaa käyttää yksityisautoa, niin sen pahemmat ruuhkathan meillä on. Niin se on nimenomaan just, että raitiotie keskittää sitä infrastruktuuria ja sitä rakentamista ja muuta, ja se on myöskin tämmöinen just tähän ilmastoon vaikuttava, että se sen ympärille rakentuu ja joukkoliikenteen ympärille tiivistyy kehitys, ja se parantaa tätä tulevaisuuskuvaa, ja se on se pointti, että totta kai ei kai kenelläkään mitään sitä vastaa, että minäkin vielä vanhempana voisin esimerkiksi robottiautolla kävästä jossakin kyläkaupassa, jossakin, jos asun syrjemmällä tai jotain muuta. Että eihän siinä mitään, kehitys on kehitystä, mutta ne ei ole mitään ratkaisuja. Ja tästä mä nimenomaan syytän Turkua, että täällä ei tehdä mitään ratkaisuja toisin kuin rakas naapurikaupunkimme Tampereen, joka on tehnyt tämän ratkaisun. Ja tästä Joellellakin oli jo ennen ohjelmaa jotain sanottava tästä Tampereesta, että niin, vai mitä. Niin, no mä kysyn sinulta, että uskaltaako täällä ottaa puheeksi, että kehuta Tampereet, kun ollaan turkulaisia turkulaisessa ohjelmassa, mutta saatit sen esiin. Eli ihan muutama päivä sitten luin tästä Tampereen raitiovaunuhankkeesta. Eli heillä on tämmöinen osallistava projekti nyt, jossa ihmiset tuodaan sinne mukaan. Siellä sä muistaakseni ilmoittautuu, ketkä haluaa tulla mukaan kokeilemaan ja testaamaan niitä uusia raitiovaunuja, niitä prototyyppejä, että minkälainen malli sitten valitaan. Eli sit on niinku, eli siitä on saatu tämmöinen niinku koko kaupunkilaisten projekti. Ja jos me nyt ajatellaan, että Turussa puhutaan tästä, minkä Riikka ottikin esille, tästä asiasta, jota ei olemassakaan, eli tämä S-bussi, ja sitä raitiovaunua vastustetaan, että se on kalliimpi, niin se onkin kalliimpi, mutta onko nyt mukaan niin, että Turulla ei ole varaa siihen, mihin Tampereella on varaa? Onko Turku jotenkin nyt sitten niinku köyhempi, että meillä ei jostain syystä olisi varaa ja Tampereella on? Sitä vaikea uskoa.
Kyllä se on ihan poliittinen päätös. No niin, ja toi on, siis mä kun tosiaankin tätä kirjoittelin, olin kirjoittelemassa tätä ratikkaa kannanottoa, mikä meidän osastomme teki, viherpunainen vasemmisto, niin perehdyt vielä lisää näihin asioihin, niin yhä enemmän mulla on tullut mieleen se, että se ei todellakaan ole kalliimpi ratkaisu, kun se on pitkäkestoisempi. Että eihän, että jos ostattaa aina tämä klassinen, että mitä tekisit omassa elämässä, niin ostat tietenkin kunnon kengät, jotka kestää loppuelämän. Niin tässäkin ostetaan ratikka, jonka sitoumukset, esimerkiksi Tampereella on 40 vuotta, ne, ja maailmalla ne kestää 40 vuotta, jotkut jopa enemmän ne vaunut. Ja sitten taas bussi vaan yksinkertaisesti se kuluu ihan johtuen näistä fyysisistä reitityksistä ja pomputuksista ja keleistä ja kaikista, niin ne vaan pitää vaihtaa 10 vuoden välein. Et tehdäänkö me nyt tämmöinen pikasäästö tässä näin ja se näyttää hyvältä ja kaikki valtuutetut saa niin kuin jotenkin hyvän mielen omaa tunnon, kun säästetään pikkasen rahaa nyt. Mutta sitten kuitenkin jätetään seuraaville sukupolville, että ratkaiskaa te taas tämä. Koska seuraava sukupolvi aivan varmasti ottaa se raitiotien, että jos me ei nyt sitä oteta, niin ne seuraavat päättäjät sen ratkaisee kuitenkin, se on ihan varma. Et kyllähän yhdyskuntasuunnittelua pitäisi tehdä nimenomaan pitkällä tähtäimellä, että jos ajatellaan vaikka sitä, miten Turku on linjannut, että Turusta tulee hiilineutraali, niin on vaikea nähdä, miten tämä niin kuin Toriparkin eteenpäin vieminen niin kuin edesauttaa sitä tavoitetta. Että aika ristiriitaiselta vaikuttaa tämä, miten asioita lähestytään Turussa. Turku on tehnyt kerran 70-luvulta tässä jo täysin virheellisen päätöksen. Täytyy toivoa, että ei tehtäisi toista kertaa. Joo, ja tähän vielä, kun tässä pääsee niin kuin hehkuttaa tätä raitiotieasiaa Toriparkkiin, voimme vielä palata ja sen ongelmiin. Tästä tulee kohta meille aiheuttaa, mutta tästä raitiotiestä, niin tosiaankin siis hyvin monet pohjoismaiset kaupungit ja samankokoiset kaupungit ja samanlaiset olosuhteet ja vielä vaikeimmatkin ovat valinneet tämän raitiotien nimenomaan sen siltä pohjalta, että sitten pitkässä juoksussa siis on todettu, että virheellistä päätöstä ei ole tehty ja taloudellisesti hyödyllinen, että sitten taas vastaavasti tätä ei ole missään tällaisissa talvi, niin kuin nyt on nähty, mikä keli meillä on, niin tällaisissa talviolosuhteissa ei ole me semmoista bussia nähty, varsinkaan nivelbussia. Sitä on missään tapauksessa voi ajatellakaan, että se selviää noista lumiolosuhteista. Että tässä nyt niin kuin ollaan väärillä linjoilla, mutta mennäänkö takaisin Toriparkkiin? Meidän kannattaisi varmaan tässä kohtaa, kun aika on pikkuhiljaa lähestymässä loppua, ei vielä ole mikään hirveä hoppu, mutta että kun oli tarkoitus, että juteltaisiin myöskin tästä ajankohtaisista rakennushankkeista, ja mitä Turun keskusta-alueella ollaan kaavoittamassa ja suunnittelemassa, niin miten sä valtuutettuna, Riikka, näet nämä suunnitelmat? Entä mitä ajatuksia keskustavisio herättää, että oliko teillä siihen jotain pointteja? No, siis tämä, mistä me nyt puhutaan, on Toriparkki ja se torin ympäristö on parasta keskustavisioa tietysti, tai siis että sitä pitää pohtia, mitä se aiheuttaa ja mihin se liittyy ja mihin ne bussitkin sit menee. Ja niin huom, siis kaikille kuulijoillekin varmaan, että ne bussithan ei siis sit todellakaan mene sinne Toriparkkiin, niin kuin monet on luullut, että se on kannatettava sen takia, että ne bussit menee sinne. No ei mene, mutta kuitenkin niin keskustavisiohan pitäisi olla just tämmöinen suurempi visio, ja me ollaan sitä varten oltu kannattamassa tätä keskustan osayleiskaavakäsittelyä, jossa tämä olisi osana ratkaisua, että mitä keskustassa
tulevaisuudessa tapahtuu, että tällaisten niin kuin visioiden olemassaolo on ihan näitä, mitä on tullut, tämmöisiä isoja visioita, niin ne on ihan ok, mutta nehän on niin kuin tavallaan visioita ja heittoja. Niillä sen tämmöisen, tämmöisen osallistavan päätöksenteon kanssa mitään välttämättä tekemistä, että ne joko heittää ihmisille tämmöisiä hyviä ideoita tai sitten ne jää pois, mutta keskustan osa yleiskaava olisi niin kuin tässä pikkuhiljaa niin kuin, ja semmoistahan on lupailtu kaupunginvaltuustoon ja se olisi ihan syytä tuoda, niin jatko tulisi käsiteltyä sitten kunnolla. Ei mulla tähän ole Joelilla niin, tai visioita. No mun visiot liittyy nyt, mä nyt puhun niin kuin pyöräilijöistä lähinnä, että toi noi, että pyöräteitten parantaminen ja uusien rakentaminen ja erityisesti talvikunnossapito. Siis ihmiset ei voi tällä hetkellä ajaa pyörällä talvella. Se on yksinkertaisesti tosiasia. Ne pyörätiet on osittain niin kamalassa kunnossa. Jos mä nyt ajattelen Nummepakalta, kun mä tulin tänään tänne pyörän kanssa, niin kyllä siihen Hämeenkadun ja siihen yliopiston nurkalla asti, niin se pyörätie oli suhteellisen kelvottomassa kunnossa. Sen jälkeen se muuttui, kun nyt Turussa on tämmöinen kokeilu, että osa pyöräteistä aurataan kunnolla ja ne myöskin suolataan, niin se on vähän niin kuin kesäkeliksi se muuttuisi. Eli se on täysin mahdollista tehdä niin kuin kunnolliset pyörätiet vaati ja olosuhteet. Se vaatii poliittista tahtoa ja hiukan rahaa. Turullahan on tämmöinen pyöräilystrategia. Mä olen sen jopa lukenut. Ja sehän on niin kuin tiekartta paratiisi. Jos niin tehtäisiin, kaikki olisi ihan hienosti. Siihen tarvitsisi vaan saada rahaa, että se saataisiin toteutettu jollakin tavalla. Sitten tähän toriparkkiin vielä sen verran, kun Riikkakin otti esille näiden pysäkkien muuttamiset ja muut, niin sehän on niin kuin liikuntarajoitteisille ihmisille, vammaisille ja vanhuksille niin se on, ja näkövammaisille. Se on ihan katastrofaalinen tilanne, kun on tottunut nyt, että torilla mennään, siellä on nämä ja nämä jutut, jotka ne tuntee. Nyt nämä pysäkit tulee ties minne, niiden esteellisyydestä ei ole mitään käsitystä. Eli nyt mä haluaisin, että Turku nyt nopeasti täyttäisi tämän esteettömyysasiamiehen viran, jotta tämä ihminen pääsisi mukaan tähän rakentamisprojektiin, joka nyt valitettavasti näyttää lähtevän käyntiin, eli tämän torin kaivaminen ja niiden uusien pysäkkeen ja muiden jutut, niin siinä olisi hänellä niin kuin ensimmäinen konkreettinen työ. Hei, muuten Turun pyöräilijät, joka on iso organisaatio, niin on kommentoinut tätä toriparkkijuttua nyt tässä viime aikoina kanssa, että Turku ei ole huomioinut tässä nyt rakentamisaikaisessa suunnittelussa pyöräilijöitä ja kävelijöitä lähes tulkoon lainkaan. Ketkä että, on huomioitu? Että jotenkin on menty niin kuin taas puskissa, että tämänkin olisi voinut hoitaa tai voisi vieläkin hoitaa paremmin, että pyöräilijä, että ja senkin ajan, kun sitä rakennetaan, niin kulkupyörällä ja jalan olisi suunniteltu ja se olisi miellyttävää, että tämmöisiä pikkujuttuja. Niin, että jos tosiaan ajatellaan sitä, että jatketaan vielä ihan hetki siitä, että miten turkulaisten mielipiteitä yleensä otetaan rakennushankkeissa huomioon, niin nythän on jo ilmennyt, että Toriparkin kohdalla näin ei voida todeta, että olisi käynyt, mutta se, että turkulaisten enemmistö on jo vuosia ollut kriittinen Turiparkin suhteen ja sitä vastaan on osoitettu mieltä monta kertaa ja niissä mielenosoituksissa olen itsekin ollut mukana ja epätyypilliseen tapaan, jos ajatellaan niin kuin suomalaiset ei yleensä osallistu mielenosoituksiin, mutta et niissä on aina ollut tosi paljon porukkaa, mutta että kuntalaisten näkemykset Toriparkista, niin ne ei ole näkynyt tässä niin kuin päätöksenteossa oikeastaan missään vaiheessa. Mutta hyviäkin asioita onneksi on, että kun asukkaat, kun ihmiset jaksaa vaan olla itse aktiivisia, ottaa yhteyttä luottamushenkilöihin ja pitää hereillä nekin, jotka ei ole hereillä, niin
ehdottomasti niin parempaan suuntaan voidaan mennä. Mutta nyt meillä on itse asiassa aika jo melkein finaalissa, että tästä olisi varmaan voinut keskustella vielä tosi pidempään tästä ja muistakin aiheista, mutta kiitos kaikille kovasti nyt tästä juttutuokiosta ja Vasen suora-ohjelma jatkuu sitten taas lähiaikoina.